tykkään ajella ja asiakkaat vaihtuu. Joka päivä taksin ratissa vain laihtuu. No, komian värinen linja-auto. Ei vaihdu ikään nää valot. No nyt. Ei muuta kuin keskustaa. Jäädään katsomaan, miltä näyttää Jyväskylän keskusta. En oo käynyt vuosiin tähän. Nyt pitää hyödyntää tämä käynti, että käydään keskustassa. Siellä terassilla otetaan tuoppia. Siinä iso rakennus. Mennäänpäs tästä nyt tuonne keskustaan päin. Katsotaan ydinkeskustaa, miltä täällä näyttää. Ja niin sitten tekivät. Hän on, nyt on Buudumjärvellä oltu ja Stadikalla. Mihin seuraava? Ah, Tesla siinä. Kertoo, mutta sieltä tuli Stadikan keskiympyrästä tämä Radio Cityn perjantai-aamu. Ja Paramoren jälkeen palataan yhteen hetkeen, joka Stadikalta tuli. Ja musta tuntuu, mä en ihan koko settiin ehtinyt kuuntelemaan, mutta musta tuntuu, että tää oli molemmille, niin Nystenillä kuin Polttonillekin, niin se lähti hetki koko tässä perjantai-setissä. Keskustaan vaan. Komia Mersu. Ja, tää oli kunnolla heti kääriäliikennettä liikkeellä. Komia värisiä bussia. Suoraan tämän kautta. Täällä on legendaarinen vanha selli, missä on tullut paljon käytyä. Diesel on 1.819 täällä. Paikkaa, missä on noita Jyväskylän ralliakin muun muassa ajettu täällä striitti hommassa. Tästä pääsee tosiaan Laajavuoreen ja siellä on tuo kävelykatu, missä on kaikkia kahviloita. Sitä pääsee Jyväskoviin ja Jyväskeskukseen pääsee täältä ajetaan tuonne vasemmalle. Täällä on tämä Jyväskylän tällainen kävelykatu täällä, jota täältä ei pääse autolla enää pitemmälle. Täällä pitää käydä kääntymässä jossain. Helsingin Olympiastadionilta sieltä keskiympyrästä, jossa yöpyivät myös teltan kanssa.
Niin, siinä mun takana on kävelykatu Jyväskylässä. Täällä mä oon ollut paljon aikoinaan. Silloin kun meillä oli bändi täältä, Myrskyntöbändi, niin tosi paljon täällä Jyväskylässä ollut silloin täällä. Tää on tuttuja paikkoja, täällä on pizzerioita ja kaikkia muita. Ja, tuolta ei pääse enää kauemmas, mutta kun tuohon kävelykadulle. Taksilla ei pääse sinne asti. Täällä on hienon näköisiä taideteoksia tuolla. Talossa maalauksia. Siellä on Jyväskylän parkki. Paikka. Parkki, mikä on. Torikeskus. Täällä oli aikoinaan ravintola, missä oltiin kanssa keikalla. Osteri Helmi. Meidän ravintola. Ja näillä paikkeilla me oltiin silloin aikoinaan reenailemassa täällä Jyväskylässä. Ja siellä pääsi keskustan luo, mutta piti sinne lähteä enää ajamaan taksilla. Siinä on Sokosotelli. Aleksandra. Siellä porukka istuu tuopilla. Siellä on vähän enemmän linja-autoja. Joo. Mennään käymään tuolla Kuokkalassa. Siinä on, se on hieno paikka tuossa. Mennään Kuokkalan siltaa siinä. Meikäläinkin ajelua täällä vielä niin kuin ennenkin ollut täällä, mutta tuo on pitkä aika, kun mä oon täällä viimeksi käynyt. Vanhasta tottumuksesta mä oon päästellyt menemään. Ja linja-autoja piisaa. Nyt lähdetään käymään Kuokkalassa. Päästä kotisovalta virtuaalisesti meikäläisen kyytiin Jyväskylässä nyt täällä ja Kuokkalaan. Tämä on hieno asuinalue täällä. Täällä on tuo iso paikka, tuo paviljonkikin täällä jo. Siellä on lutakko ja vanha rockpaikka ja paviljonki. Aluetta kyllä täällä. Täällä on paljon kerrostaloja. Täällä oltiin aikoinaan tässä tuolla pienellä vesilaivalla, Katrillilla vai mikä se oli, niin oltiin tuossa keikalla tuolla kaverin kanssa ruokeikalla Jyväskylän ralli aikaa ja oli hieno mennä tuolla. Maisemia täällä. Täällä on Kuokkalan silta. On hieno aluetta tämä täällä. Siellä on vesistöä siellä ja
maisemaa täällä. Kerrostaloja ja tuota niin löytyy. Hienoa paikkaa tää Jyväskylä kyllä. Pääsin sen taksiveskun kyytiin Jyväskyläänkin. Katselemaan maisemia. Vähän ei vaan pelkästään vaan Pohjanmaalla nyt ollut. Vähän erilaistakin kuin laajaa lakeutta. Tää maisema. On kyllä tosi hienon näköistä. Hienon näköistä maisemaa täällä. Jyväskylässä. Ja kollegat nostelua kättä. Se on hieno homma. Pidetään yhtä, tota, niin on sitten mistä päin taksikuski vaan. Joo, tässä on nyt vähän Jyväskylästä kuvattu paikkoja ja meininkiä, niin tota, voitais pikkuhiljaa tästä lähteä ajelemaan Härmää. Täällä meikäläinen vaan Jyväskylässä vielä.
Jyväskylä jää taakse. Se on tullut Laukkaa täällä pian ja Palokka. Mä oon siellä aikoina oluttuvassa ollut keikalla siellä. Täällä on paljon paikkoja, missä mä oon ollut keikalla. Koko Suomi on kierretty melkein tuossa. Se lähes 1000 keikkaa. Laukaan Peurimässä on ollut keikalla ja tuolla Tikkakoskella on ollut Myllykissä ja sitten siellä onko se Kuikan lava vai mikä se on siellä on ollut ja vähän joka puolella on ollut keikalla. Uurainen. No niin. Ois käynyt tuossa Hirroskankaan aapeen siellä. Ois käynyt pyörittämässä. Asiakkaat vaihtuu, joka päivä taksin ratissa vain laihtuu.